kyllä mä varmaan tein yksi kylää kyllä. Niin. Niin kun on tässä tää pääsiäinenkin ja kaikkeen. Joo. Ei tässä mitään kummallisempia suunnitelmia on sinänsä, mutta eiköhän noi tuu meille kylää toi Esko ja Elina tossa. Jee. Juu, en mä. Ostin tossa mennä viikolla uuden puhelimenkin, tämmönen oikee langaton malli, tämmönen panasonikkilainen. Joo. Kattoin minkälainen se, kai se tuntuis toimivan ainakin. Juu. Mutta mitenkäs se oli? Oliko ne ensi viikolla siellä? Niin. Niin se kirpputori-tapahtuma. Juu, juu. Aivan, näinhän se oli kyllä. Joo, tässä virpojia vähän odottelee, kun niitä on tossa aamupäivästä kyllä kävikin jo, mutta... Nyt kuule ovikello soi. Jos mä soittelen sulle. Noi, okei. Okay. Hei! Saako Virpo? Hmm? Sano, että saaks mä Virpoa. No. Virvon varvo. Rahaa tänne. En tiedä kyllä. Oliko se nyt siinä sitten? Oli. Rahaa. Missäs varpu yleensä tapana on? No pihalla me hakee rahaa. Pitäisikö mun sitten rahaa nyt sitten antaa? No anna. Mä karkki on mun noista. Rahaa. Rahaa. Ei kuule, ei ku. Unohdetaan nyt tällä kertaa tää homma. Että ensi vuonna sitten uudestaan katsotaan niitä. Joo. Että... Palkkaa tänne, että tulee turpaa. No minä hain. No, anteeksi, joo. Täältä tulee. Tää vittua! Nyt pidä pappa hilos, saatana. Alat kaivaa sitä kuvetta tai alkaa ropisee. Mä otan kuule pappa kaikki sun rahat. Ei, ei, eläkeläisiä, ei. Jumalauta! Sä et tiedä kuule paljon mä oon velattu pörkkyyden pyssästä aiheen. Satana, onko sitä lisää sitä vitun rahaa? Mene pois, mies. Tällä mitään syötävää. Syön 5 päivää, vittu. Pappa perkele. Rahaa tänne. Paskaa. Onko poliisi? Jumalauta, pappa! Nyt tulee saatana turpaa! Juu, kun tänne tuli tämmönen mies. Saatana! Katoja! Siinä. Vitun palloperse, jos yrität vielä jotain samanlaista uudestaan, niin mä lauttan mä teurastan sen. Tällä. Niistä viina. Viinaa pöytä. Ai. Tikillä. Tää sitroone. Te muuten maista tekilaa muuta miltä. Perkeleen pappa ei osta sitruunta, kyllä tekilaa löytyy, mutta ei löydy vittu sitruunoita. Satana on kusi. Huh.
Mitä vittua tää? Saatte. Siinähän sitä on. Kauhan ottaan päähän. Täkkiä. Tää on vittu. Morjens. Moi. Aito. Jätkä. Mitäs täällä on näkynyt semmoista äijää, jolla risti väärin mennessä paistossa? Sano se tuolla ryppää toki. Joo, kiitos. Mä lähden nyt. Morjens. On siinä ollut ikävä. En mä sua. Älä pelä.